Mä oon näyttelijä Seidi Haarla. Kun mä sain kuulla tästä mainoksesta, tämän ideasta, ja sain käsikirjoituksen luettavaksi, niin asia, johon mä tartuin ja joka tavallaan veti mut niin kuin syvimmällä tasolla mukaan, oli se, että mä koin, että tässä kaikki aikuiset ymmärtää niin osana työsuunnitelmaa kuin fiktion sisällä sen, että tapahtuu elämässä minkälaista väkivaltaa tai helvettiä hyvänsä, niin aikuiset on aina paljon paremmassa asemassa kuin lapset. Ja kaikki vastuu on aikuisilla tehdä kaikkensa, jotta ne viattomimmat olisi ensimmäisenä turvassa. Jos mä voisin muuttaa omasta elämästäni yhden yksittäisen asian, niin mä toivoisin, että olisi ollut joku, joka olisi tehnyt meille nalleretken.